Tervetuloa Fitnesskuplassa podcastin pariin. Tämä on nyt 6. jakso ja tänään me keskitytään oikein tarkemmin yhteen teemaan, ja joka on kyllä semmoinen teema, josta varmasti halutaan kuulla, josta on ehkä joidenkin vaikea puhua ja näin, mutta mä ajattelin, että nyt otetaan kissa pöydälle ja puhutaan syömishäiriöistä fitnesslajeissa. Ja tätä teemaa varten mulla on vieraana Aapo Kilpeläinen. Hän on ollut mulla aikaisemminkin jo vieraana. Ja sopii hyvin tähän sitten ammattinsa puolesta tähän teemaan, niin kerropa Aapo vähän, että kuka siis olet. No kiitoksia Marianne. Eli Kilpeläisen Aapo ja ammatiltani psykologi ja kognitiivinen ylemmän erityistason psykoterapeutti. Ja teen urheilijoiden kanssa urheilupsykologisia hommia ja myöskin teen urheilijoiden ja ei-urheilijoiden kanssa psykoterapeuttista työtä. Ja syömishäiriöt on yksi sellainen keskeinen asia, joka tulee esiin tavalla tai toisella molemmilla puolilla. Että uskoisin, että sen takia kutsuit mut tähän kertaan. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan lähdetään vähän niin kuin aiheeseen silleen ylipäätänsä, miten sitä urheilussa esiintyy ja sitten sieltä sitten lähdetään enemmän viemään tuohon niin kuin fitnesslajeihin sitä aihetta. Ja kuinka sä oot oman niin kuin ammattispuolesta kohdannut sieltä urheilupuolella, että kuinka paljon semmoista syömishäiriökäyttäytymistä on, miten sä oot kokenut, että törmääkö siihen usein? No, jos ajattelee nyt syömishäiriöitä, jotka esiintyy urheilijoiden parissa ihan nyt niin kuin psykodiagnostisessa mielessä, niin urheilijoilla on todettu tutkimusten mukaan, että on ehkä pikkusen enemmän syömishäiriöitä diagnostiset kriteerit täyttäen kuin mitä väestöllä keskimääräisesti. Se ei ole kauhean iso se ero, mutta kuitenkin pikkusen, ja kyllä se on aika usein läsnä tavalla tai toisella se syöminen, koska se on niin tärkeä keskeinen osa sitä urheilua, ja varsinkin sitten, jos se on kilpa- ja huippu-urheilua, niin se merkitys on iso, että välttämättä kaikki asiat ja teemat, jotka liittyy nyt syömiseen ja ehkä tiettyyn häiriintyneeseenkin syömiskäyttäytymiseen, ei kuitenkaan vielä täytä niitä diagnostisia kriteereitä, että voidaan puhua ihan syömishäiriöstä, mutta tiettyjä esiasteita on todellakin todella paljon, johtuen itse asiassa sen ruoan keskeisestä merkityksestä. Jos katsoo sitä urheilukenttää vielä, urheilulajeja, niin kyllähän sitten ne lajit, jotka on justiinsa näitä esteettisiä lajeja, voimistelu, taitoluistelu, fitnessurheilu myöskin siinä mukana. Siellä esiintyy enemmän kyllä sekä myöskin sitten vaikkapa uinnin parissa, missä keho on esillä. Kestävyysurheilu on yksi kanssa semmoinen lajiryhmä, jossa keskimääräistä enemmän on sitten haastetta sen syömisen kannalta. Ja myöskin sitten painoluokkalajit, jossa joudutaan sitten katsomaan niitä kiloja ja katsomaan vaalukemia, niin se on ehkä semmoinen urheilumuoto myös, missä sit syömisen kanssa saattaa olla problematiikkaa. Kyllä, kyllä. Voitaisiin vielä tähän alkuun just ottaa vähän niitä määritelmiä, että mitkä on niitä ihan niin kuin diagnosoitavia syömishäiriöitä ja sitten myös niitä vähän niitä epätyypillisiä. Eikö siellä, no joo, sano se vaan vielä, mä en sano vielä mitään tähän vaiheeseen. No joo, ehkä mä en nyt tässä lähde ihan niin kuin tarkkoja noita diagnostisia kriteereitä erilaista häiriöistä käymään läpi. Ne on hiukan puuduttavia, että jos ihmiset haluaa niitä nyt ihan tarkkaan katsoa, niin googlettaa vaikka DSM-5 tai ICD-10 näitä niin sanottuja tautiluokituskriteereitä, että sieltä löytyy kyllä tarkemmat määritelmät eri muotoisille syömishäiriöille. Mutta että kyllä, jos katsoo nyt näitä syömishäiriöitä urheilijoiden parissa, niin kyllä siellä on edustettuna tämmöiset sekamuotoiset syömishäiriöt, sitten laihuushäiriöt, muun muassa anoreksia, ja myöskin siellä bulimia jossain määrin, mutta aika monesti
se on niin, että ne ei ole mitenkään spesifin tarkkoja. Ja itse asiassa tietenkin on tarkka ymmärtää oirekuvaa niin liikunnan kuin syömisen osalta, mutta paljon tärkeämpää on auttaa sitä urheilijaa niin ymmärtää paremmin sitä omaa suhdettaan ruokaan ja liikuntaan. Se kertoo huomattavan paljon enemmän esimerkiksi sen syömishäiriön niin kuin voimakkuudesta tai syvyydestä kuin pelkät oireet ehkä. Mm. Joo. Ja eikö sitten, just kun on niin kuin, just tällainen, että anoreksia, bulimia, ja nythän ilmeisesti myös tämä peddikin on, koska sekin niin kuin ihan selkeästi on erotettu, että se ei ole enää semmoinen, kuuluu vaan yhtenä niin kuin epätyypillisiin, vaan se on niin kuin ihan, että sille on oma, niin kuin voidaan saada diagnoosi. Että kyllä, tämä, kyllä se BD, eli tämmöinen binge eating disorder, tietynlainen ahmimishäiriö, kyllä se liittyy aika vahvasti kyllä urheilijoillekin, että sitä myös esiintyy. Ja eikö sitten ollut tämä, aikanaan puhuttu sitä jotenkin naisten tämmöisestä urheilijaa, minusta mikä se tarkka nimi oli, mutta naisurheilijoiden syömishäiriöitä, kun tämmöinen, joka nykyään olisi sitten, niin, ja et joka nykyään ilmeisesti, onko se nyt tämä Red S sitten, eli tämä tämmöinen niinku suhteellisen niinku vähäinen energiansaanti. Joo, niin. kyllä. Nämä on semmoisia termejä, jotka on tietynlaisia ehkä kiertoilmaisuja erilaisille syömishäiriön muodoille, tai ne voi olla tietynlaisia esiasteita, juuri tämmöiset, niin kuin sä sanoit, tämmöiset uudenlaiset termistöiden käytöt niiden kohdalla, mutta näkisin kuitenkin, että on ne diagnoosit mitkä tahansa, niin hirveän tärkeää on lähteä pureutumaan ja ymmärtää siihen mikä on se mieli sen takana, että miksi mieleni toimii niin, että nyt vaikka sitten ahmin ruokaa tai en syö tai sitten liikun suhteessa ruokailuun niin tietyllä tavalla. Se on todella olennaista. Niin diagnoosiryhmiä löytyy paljon, että esimerkiksi puhutaan vielä ortoreksiasta nykyisin, eli tämmöisestä hyvin niin kuin pedantista ja terveellisestä syömisestä, että syödään niin kuin vimpan päälle ja aika monesti, ei aina, mutta aika monesti sen taakse myös niin kuin naamioituu syömishäiriö. Se on niin kuin semmoinen tietynlainen hyväksyttävä kulissimuoto, jonka takana saattaa paljastua syömishäiriö. Toki aina näin ei ole. Joo, siinä on just se rajanveto, että mikä on vielä normaalia terveellisyyttä ja mikä menee sitten överiksi. Että. Joo, mutta just se, että niin kun on monenlaisia erilaisia ja sieltähän pystyy vielä sitten tämmöisiä just sieltä epätyypillisten joukosta vielä sitten vaikka mitä nimeämään, mutta että just se tärkein siinä, että oli se mikä tahansa, niin että siellä sitten niin kun lähtisi niitä syytä ja ettiin sitten ja niin kuin lähteä korjaamaan sitä sitten ihan sama, mikä nimi sille on. Näin justiinsa, että jos ajattelee sitä työtä, semmoista niin kuin hoitavaa psykoterapeuttista työtä, mitä sitten urheilijoiden kanssa lähdetään tekemään, niin itse asiassa se diagnoosi on usein hyvin kaukana, hyvin taustalla, että lähdetään puhumaan niistä omista kokemuksista ja merkityksistä ja tuntemuksista ja ajatuksista ja toimintamalleista, jotka liittyy sitten sekä syömiseen että liikuntaan. Kyllä. Eli voisiko niin sanoa tosiaan, että niin kun urheilijoiden parissa sitä esiintyy enemmän sitä häiriöitynyttä syömiskäyttäytymistä? No kyllä, no niin kuin mä sanoin, että tutkimusten mukaan jonkin verran enemmän. Se on ehkä vielä, jos katsoo, niin persoonallisuustyypit nyt määrittää ehkä vähän enemmän vielä sitä että niin kuin syömishäiriöiden tämmöinen etymologia tai niin kuin se, että mistä se syntyy, niin sille ei ole mitään tarkkaa tietoa, että siihen ei ole mitään tiettyä spesifiä kasvatuslinjaa tai geneettistä puolta tai ympäristöllisiä tekijöitä, jotka sen niin kuin laukaisee, vaan se on niin kuin aika monimutkainen ja kompleksinen kombo näistä kaikista. Ja on kuitenkin havaittu, että
jos ajattelee persoonallisuustyypiltä semmoisia ihmisiä useimmiten syömishäiriöistä, kuitenkin valtaosa on naispuolisia, niin sellaisia, jotka on hyvin tunnollisia, hyvin kilttejä, ehkä pidättyväisiä tunteen ilmaisultaan, on pedantteja, erittäin pikkutarkkoja, huolellisia ja voimakkaasti suorituskeskeisiä, niin siinä on semmoiset niin kuin keitoksen ainekset, joista voi sitten herkästi, jos ajautuu sen tyyppiseen ympäristöön, on se sitten liikunta tai vaikka musiikin maailma tai joku muu, että voi kehittää hyvinkin vahvan syömishäiriön. Joo, ja se on just se, että kun sitten taas just urheilussa vaaditaankin paljon semmoisia ominaisuuksia, mitä sitten yleensä liittyy myös syömishäiriöihinkin. Se on kyllä just näin, että moni ominaisuus, joka vie eteenpäin ja huipulle ja edesauttaa kehittymään, jos ajattelee just näitä persoonallisuuden piirteet ja ominaisuuksia, niin ne on samalla myös kaksiteräinen miekka, että ne voi olla voimavara, mutta ne voi kääntyä sitten päinvastoin niin ongelmaksi esimerkiksi syömishäiriön muodossa. Onko muuten niin, että on jonkinmoista geneettistä alttiuttakin sairastua syömishäiriöön? Siitä ei ole varmaan ihan tarkkaa tietoa, mutta että mikä tämä on tämä klassinen juttu nyt sitten, että mikä on muna ja mikä on kana. Että usein se on niin, että jos on esimerkiksi vanhemmilla ollut jonkin tyyppistä syömishäiriöitä nuoruudessaan, varhaisaikuisuudessaan, niin ne kasvatusmallit ja kiintymyssuhteet, miten ne muodostuu, ne voi myöskin niin kuin altistaa sitten, että mikä nyt on geneettistä ja kuinka paljon ympäristö ja kasvatuksen tuottamaa, niin se on usein hyvin hankala niin kuin yksi yhteen näyttää. Kyllä. Joo. Ja sitten niiden kaikkien yhteisessä, niin jossain vaiheessa tulee joku elämäntilanne, joka sitten yleensä laukaisee, eikös vai? Näinpä. Kyllä joo. Tietyt elämäntilanteet laukaiset. Kyllä se voi sanoa tässäkin, että genetiikka on vähän niin kuin ase, jonka pistooli tai jonka liipasin on viritetty, ja sitten ympäristössä tapahtuvat seikat ja elämähistorialliset tapahtumat voi olla sitten sellaisia, jotka laukaisee sen aseen. Että molempia tarvitaan tähän syömishäiriökuvioonkin, että siellä on tietynlainen alttius ehkä, mutta myöskin ympäristö on sen tyyppinen ollut, että tukee sen häiriön kehittymistä ja laukeamista sitten. Joo, no miten sitten, onko millaisia kokemuksia tai tietoa just näistä, niin kun nyt kun mennään tähän fitnesslajeihin, fysiikkalajeihin, niin mitenkä siellähän sitä varmaan aika paljon voisi kuvitella heti, että on tuota syömishäiriökäyttäytymistä, kun siinä on se ruoka ja se rasvaprosentti ja se, miltä se keho näyttää ja kaikki on niin vahvasti mukana, niin minkälaisia kokemuksia, onko sun vastaanotolle vaikka tullut jotain, joka olisi fitness-fysiikkalajeissa mukana? Kyllä. On niin kuin fitness-maailman parista ihmisiä sitten, jotka työstää juuri tätä tematiikkaa, mitä käydään läpi. Että omaa kehonkuva hyväksyntää, syömiseen liittyviä asioita, liikkumiseen liittyviä asioita. Se on hyvin keskeinen asia fitnessurheiluspiirissä olevilla ihmisillä. Ja kyllä niitä on työssä jatkuvasti mukana. Joo. Mä itse asiassa tuossa niin kuin vähän kanssa tätä varten tein taustatyötä ja joo. En nyt sellaisia mitään tutkimuksia itse lähtenyt plärään, mutta tuossa oli esimerkiksi Pippa Laukalla, niin on tuossa en muista milloin olit, on kirjoittanut sitä jonkin aikaa, niin tuommoisen artikkelin aika negatiivisen sävyyn syömishäiriöistä fitnessurheilussa juurikin, ja siinähän oli laittanut, että just täällä oli, että normaali ihmisillä riski sairastuisi 26%, ja sitten tämmöisillä painoja esteettisessä lajeissa kilpailevilla niin 40%, että jos ajattelee sen, että 40% vaikka fitnessporukastakin niin kuin on se riski sairastua, niin on se aika paljon.
Kyllä, siinä puhutaan nimenomaan riskeistä. Ja nyt on kuullut tuosta ja varmaan lukenutkin sen Pippa Laukan jutun, mutta en tiedä, mistä hän ne luvut on nyt sitten siihen ottanut, mutta se on juuri näin että se suunta on toi, että kun kysymyksessä on niin vahvasti kehon arvioon perustuva laji ja kehon muokkaukseen perustuva laji, niin se jos mikä kyllä on iso altistava tekijä. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten taas vastaavasti oli Haatajan Ollille, joka kanssa on vähän asiaa tutkinut ja tehnyt, se oli artikkeli, ja sitten hänellä oli myös tämmöinen podcasti itseksensä siitä höpötellyt aiheesta tunnin mittaisin, niin hänen arvionsa mukaan oli laittanut, että kehonrakentajista ja fitnesskisaajista, että olisi ollut syömishäiriöllä oireilua, niin 20-45%, eli niin kuin, että ihan oireiluakin. Ja nämäkin on tietysti, hän on nyt koonnut jotain, siellä oli useampia tutkimuksia, mitä siinä, mutta nämä on nyt vaan tämmöisiä, nämä ei ole nyt mitään niin kuin kiven hakattuja sanoja, vaan vähän ehkä semmoista perspektiiviä, mitä nyt sitten voisi tähän niin kuin tulla. Kyllä, kyllä se on juuri näin. Varmasti se on täysin paikkansa pitävää, suuntaa antava, että se mikä lyö leimansa sitten tuohon kehon muokkaukseen, sitten jos ajattelee vielä ihan kehon rakentajia nyt, vaikka miespuolisia, niin siellä puhutaan tämmöisestä kuin dysmorfinen kehonkuva, eli siinä on tietyllä tavalla vääristyy se, että tapa, millä näkee oman kehonsa, että katsoo itteensä peilistä, niin se mitä näkee, on hyvin vääristynyt siitä, miten muut ihmiset sen näkee, ja siihen tietyllä tavalla turtuu ja tottuu, ja siellä on niin kuin hyvin vahvasti usein mukana se semmoinen psykologinen puoli, että se, mikä koetaan reaaliminäksi ja mitä halutaan olla, eli ihanne minä, niin siinä välissä on niin iso gäppi, ja jos ollaan vielä suorituskeskeisiä ja perfektionisteja siinä mielessä, että niin kuin mikään vähempi kuin joku täydellisyys ei riitä, niin silloin aina nähdään itsensä vajaana ja silloin se vääristää myöskin ihan sitä tapaa katsoa itsensä. Et pahimmassa tapauksessa siinähän niin kuin realiteettitestaus pettää, eli puhutaan, että se on tietynlainen psykoottinen oire jo, että näkee itsensä täysin vääristyneesti, että siinä on kysymys harhasta. Mm. Niin, ja eikö näissäkin usein ole silleen, että sit niin kuin naispuoliset haluaa, että ne olisi vaan vieläkin niin kuin ehkä seuraa sitä painoa, että niinku kevyempiä ja niinku, että se paino tippuisi, vaikka nyt ajatellaan kisadiettiä, että se paino pitäisi olla vaan vielä alempi. Ja ehkä sitten enemmän just näissä niinku kehonrakentajamiehellä se, että et se just niinku lihasdysmorfiaa tulee ja sitten siltä, että niinku, se vähän toisaalta tavallaan niinku käänteisesti, vaikka totta kai heilläkin niinku pitää painoa saada alas kisaprepillä, mutta sitten taas se jotenkin, se on niinku tietyllä tavalla se, että ei haluaisi menettää sitä painoa kuitenkaan. Saatko sä kiinni, mitä mä ajattelen? Kyllä, kyllä. saan, se on juuri näin. Se on tietyllä tavalla käänteinen asia, mutta jos ajattelee niin kuin sitä psykologiaa ja mielen toimintaa, niin kysymys on samasta mekanismista tai samasta niin kuin logiikasta, että miten se menee. Et molemmissa todellisuus häiriintyy, että se mitä tavoitellaan on joku utopia tai mahdottomuus ja sinne kun ei pääse, niin koetaan jatkuvaa vajetta ja jonkunlaista niin kuin tyytymättömyyttä siihen mitä ollaan ja se ei koskaan oikein kelpaa mitä nähdään vaassa tai peilissä tai missä tahansa, vaan aina täytyy mennä edemmäksi ja sehän on niin kuin, jos ajattelee niin kuin klassista anoreksia, yksi isoimpia niin kuin oirekuvia, että se mitä nähdään ja koetaan, niin se on jotain muuta kuin mitä todellisuus on, ja sitten kun ihminen lähtee tervehtymään ja se mieli lähtee paranee ja kehoon voi tulla sitten normaali verran niin kuin painoa ja energiaa ja niin poispäin ja katsoa myöhemmin niitä kuvia siltä ajalta, kun on hyvin sairas eikä ole tajunnut, niin ihmiset hätkähtää, että miten ei ole voinut tajuta, että minkälainen on ollut. Ja se ei ole mistään typeryydestä kiinni, älykkyydestä, vaan se on sen sairauden tuottama illuusio tai harhaa. Se on kyllä ihan totta. Mullahan itsellä on anoreksia ollut, ja jos mä katson niitä vanhoja kuvia, niin onhan ne tosi oksettavia suoraan sanottuna, että miten sitä niin kuin katsoa näitä hirveän näköinen suoraan sanottuna. Ja eihän sitä silloin, kun sä oot siinä, niin et sä vaan näe itseäsi sellaisena kuin sä oot.
Juuri näin. Sulla on siitä hyvin omakohtainen kokemus, että miten nyt näkee ne kuvat verrattuna, mikä se oma kokemus oli silloin, kun sairaus jylläs voimakkaasti. Kyllä, kyllä. Et se on tavallaan niinku ihan eri tavallaan minä, joka siellä on, sit se sairaus minä, että se ei niinku ole se, kuka sä oikeasti oot. Kyllä, just näin. Jos ajattelee justiin tämmöistä niin kuin tietynlaista jakoa, mitä usein hoidollisesti tehdään sit näissä syömishäiriöissä, että puhutaan semmoisesta terveestä ikätasoisesta minuudesta ja sitten puhutaan tästä syömishäiriön tuottaneesta sairaasta puolesta, niin se on jatkuvaa semmoista köydenvetoa tai taistelua. Tai jos se sairaus on hyvin vahvoilla, niin silloin ei ole juuri sitä tervettä minuutta, vaan se sairaus määrittää kaiken ja se on koko todellisuus. Ja hoidon yksi tavoite onkin vahvistaa semmoista mielen sisäistä dialogia tai kamppailua että niiden välillä. Että vähän niin kuin Akuankassa usein kuvataan, että Akulla on Piru ja enkeli olkapäällä, jotka kiistelee siitä, että voidaanko me nyt pölliä veljen poikien rahat. Ja Aku väliin sanoi, että ei, kyllä niiden täytyy säästö pitää. Toisaalta se sanoi, että ei, kun otat ne itselleen, niin syömishäiriö eheytymisprosessissa usein se on tämmöistä kamppailua, että se syömishäiriö sanoo jotain ja haluaa jonkun toimintayllykkeen, vaikka vähentää ruokaa tai lisätä liikuntaa tai se syyllistää ja niin poispäin. Ja tämän terveen minuuden vahvistaminen edesauttaisi sitä, että voisi vaikka syödä ainakin henkisesti keskisormi pystyssä sitä syömishäiriö puolta kohtaa ja olla välittämättä siitä, koska se sanoma, mitä se syömishäiriö tuputtaa ihmiselle vaikka liikunnasta tai oman kehonkuvasta tai ruuasta, mitä se tekee, niin se on 100-prosenttisesti hölynpölyä, että se syytää jatkuvasti valheita, mutta jos se sairaus jyllää vahvasti, niin sitä ihminen ei ymmärrä, että ne on valheita, vaan se uskoo täysin sen ja menee niiden mukaan ja aiheuttaa itselleen valtavaa subjektiivista kärsimystä. Joo, ja toi on tosi hyvä, vaikka se voi jollekin tuntua hassulta, että no miksi ajatellaan vaikka, että Piru ja enkeli, mutta kun se on oikeasti, ne on tosi hyvät työkalut siihen, koska siltä se tuntuu myös siitä niin kuin sairastavasta ihmisestä, että siellä on niin kuin Piru ja enkeli, niin kuin, että on ne kaksi ihan eri vastakohtaista. Joo, sen varmasti, niin kuin sulla on varmasti se omakohtainen kokemus, että miltä se tuntuu, ja se voi olla välillä sitten, niin kuin semmoisen ihmisen näkökulmasta hyvin vaikea tavoittaa, että mitä se on se kamppailu. Että usein niin kuin sanotaan vaikka syömishäiriöisellekin, hei, syö nyt vähän enemmän ja liiku vähän vähemmän. Että ikään kuin se olisi itsestään selvä, mutta kun siellä on se syömishäiriöpiru, joka puhuu ihan muuta, niin se ei todellakaan noin yksioikoista, että juu, no liikunpa vähemmän ja syönpä enemmän. Että ei se käy samalla lailla kuin ihmisellä, jolla ei ole sitä syömishäiriöpirua. Kyllä, kyllä. Joo, silloin kyllä yleensä tietoa on, mutta työkaluja ei. Joo, se ei käy tuosta vaan niin kuin käskyttämällä tai pelkästään oivaltamalla. Koska siinähän tullaan sitten, mitä fitnessurheilijoillakin esimerkiksi paljon on, että kun on vedetty kisakuntoon ja niin kuin tiedetään, se loppuaika on aika riuduttamista ja siellä ollaan aliravitsemustilassa ja se mieli toimii varmasti tietyllä tavalla syömishäiriöisen mielen tavoin tietyn hetken, niin mitäs sieltä sitten lähdetään palautumaan, jos sinne jää päälle vahvasti se syömishäiriöiden puoli, niin silloinhan se palautuminen ei onnistukaan ja sitten voidaankin jäädä jumiin siihen, että ei pystytä lisää ravintoa tai ei pystytä lepäämään riittävästi ja ne on niinku altistavia paikkoja just sille, että niinku se syömishäiriökierre voi alkaa vaan voimistumaan. Mm. Joo, se on niin kuin ehkä just pahin paikka niin kuin kisaajalle siinä sitten, kun on se kisakausi ohi ja sitten kun se on niin kuin tavallaan sä oot koko ajan mennyt sitä ihannekroppaa, sellaista kireetä kroppaa kohde ja sitten sun pitää alkaa syömään ja sitten se kunto totta kai ja niin kuin sen kuuluukin pehmentyä sitä niin kuin saman tien alkaa pehmenee ja sehän muuttuu heti, kun se hetki, kun sä oot siellä lavalla, niin se on niin äärimmäinen tila ja hetkellinen, että sittenhän sä heti kun sä lähdet tankkaan ja näin, niin sä heti niin kun sulle tulee sen nesteturvotus ja kaikki siihen päälle. Ja, kyllä. Ja niin kuin just se, mutta sitten se mieli helposti on vielä siellä, että siinä kisakunnossa ja siltä mun pitäisi näyttää.
Just näin. Tuo on hyvin, hyvin puettu sanoiksi, että mä tiedän itselläni, kun on kisannut, on tosiaan viisi pitkää kisadiettiä vetänyt ja lukuisia kisoja, että kyllä tunnistan varsin hyvin, että jotkut reverse-dietit on mennyt ihan niin kuin bedin mukaisesti, että se ahmiminen on ollut aivan valtavaa ja kehon vetänyt nestettä muutamassa vuorokaudessa melkein 15 kiloa ja nivelet on paukkunut ja en tiedä kuinka tervettä on ollut sydämellä ja munuaisille ja niin poispäin. Ja ne tilat voi olla hyvin kauheita, kun tuntuu, että niin kuin mikään ei riitä ja kaikkea saa nyt ottaa. Että siinä niin kuin se kontrolli katoaa ja tämähän on tyypillistä syömishäiriöissä just, että kun pantataan, niin sitten yhtäkkiä voi revetä. Tai sitten se toinen puoli, niin kuin sanoit, että ei uskalla päästä yhtään löysää ja halutaan pitää tiukasti kiinni, vaan siitä, mitä on saavuttanut ja ei pystytä niin kuin menemään sitä normaalia tervettä kohti. Kyllä. Miten tossakin, kun aika moni myös tekee sitten sitä, että joo, että heti kisojen jälkeen, niin siinä on ehkä joku viettää sen yhden illan, joku kaksi, joku kolme, niin että sitten syö niin kuin vapaasti. Ja usein se sitten on sitten just vähän tollaista, niin että sitten vaan vedetään ja vähän niin kuin ahmitaankin ja kaikki herkut ja näin. Että missä siinäkin menee se raja sitten, että kuinka, no eihän se kauhean niin kuin terveeltä kuulosta semmoinen, joka ei ole millään, semmoisen korvi, joka ei millään tavalla ole lajissa mukana. Mutta että voiko sen lajin sisäisesti nähdä kuitenkin terveenä käyttäytymisessä? Mä näkisin sen hyvin inhimillisenä käyttäytymisenä, että jos katsoo ihan niin kuin, no, eläinmaailmaa nisäkkäitä, että millä tavalla niin karhut toimii sen jälkeen, kun ne herää talviuniltaan. Niin nehän syö ihan järjettömän määrä yleensä aluksi, jos niillä on tarjolla sokeria ja hunajaa ja kaikkea tällaista, koska ne haluaa saada tyhjät glykogeenivarastot ja energiavarastot nopeasti täyteen. Ja kyllä ihmisaivotkin edelleen evoluutio seurauksena on ohjelmoitu niin, että me syödään mielellään rasvasta ja makeeta, siksi me saadaan sitä energiaa. Et jos tulee paha päivä, niin me on vähän millä me selvitään. Ja tuommoisen niin kuin voimakkaan kisadietin seurauksena ne aivot voi huutaa siellä sitä makeeta ja rasvasta, ja se on täysin inhimillistä. Mutta se, että mitenkä lähtee niihin toimintayllykkeisiin, niin siinä on kyllä niin kuin usein niin kuin haastetta. Ainakin itse huomannut, että mitä useamman dietin on tehnyt, niin ehkä sen paremmin on kuitenkin oppinut siihen, että ei lähde niiden kaikkien yllykkeiden mukaan. Että muutama päivä siinä voi vähän vapaammin syödä, mutta on ollut semmoisia vatsakramppeja itsellä, että on 12 tuntia vaan maannut, kun on ollut niin kipeä olo vattassa ja hikoilu ihan siitä syystä, että on syönyt enemmän kuin mitä olisi pystynyt syömään. Että epätervettähän se on, mutta hyvin inhimillistä. Se, että jääkö semmoinen päälle pitkäksi aikaa, niin siihen täytyy varautua. Ja mun mielestä, mitä olen ymmärtänyt, että esimerkiksi tällä hetkellä fitness-valmennuskoulutuksessa tämän tyyppisiin asioihin kiinnitetään kovasti huomiota, että valmentajat osaa valmistaa kilpailijoita ja osaa seurata kilpailijoiden niin kuin myös reverse-diettiä ja sitä, että mitä ne tekee ja miten toimii kilpailujen jälkeen. Joo, siihen on paljon nyt noissa koulutuksissa kiinnitetty onneksi huomioon, ja se on hyvä, että enemmän koulutetaan valmentajia, ja se on, niin kuin, se on tärkein paikka, missä sitä valmentajaa tarvitaan, on se kisojen jälkeinen aika. Eli pahin, mitä voi tehdä, on se, että kisoihin päättyisi valmennussuhde, ja se olisi niin kuin ihan hirveätä, että se kisa ja sitten yksi, ja varsinkin jos on vielä joku ensikertalainen, niin eihän se tule selviä mitenkään siitä kisan jälkeisestä elämästä. Siinä tulee kaikki niin kuin tyhjyyden tunteet ja sitten se syöminen ja kaikki, niin kaikista haastavin tilanne, mäkin olen valmistanut mun kisaajia sillä, että, se tuli, että niin kuin siihen, että se reverse, se kisoista palautumisaika, se tulee olemaan se vaikea, just sen takia, että sulle ei ole sitä tavoitetta siinä selkeänä silmiä edessä, ja sitten sun pitää niin kuin just se, pitää uskaltaa levätä ja pitää uskaltaa syödä ja pitää kestää niin kuin sitä kehon muutosta ja kaikkea. Ja sitten vielä se kuitenkin, siinä on se pohjaton nälkä, mikä on kertynyt, niin sitten kuitenkin sitäkin myös hallita sille järkevissä suhteissa, että ei niin kuin mene siihen ääripäähän, että menee liian tiukasti sitä reverseä, mutta myöskin se, että ei anna itselleensä liikaa löysää, ettei siellä olla sitten saman tien kerätty 20 kiloa takaisin niin kuin painoa.
Kyllä, hyvin järkeviä sanoja ja valmentajan tuki tuossa prosessissa on ensiarvoisen tärkeä juttu. Joo, se on niin kuin ehdottomasti. Ja sitten just se, että siinäkin just se kisojen jälkeinen aika, että löytyy se ne heti, että onko se kiva just sille, että haluuko se itse kisaaja, että sillä on hyvä fiilis siitä, että okei, pari päivää mä vedän nyt, mitä sattuu, ja missä se niin kuin, tavallaan, että se oppisi myös tunteen sitä itseensä, että mikä on niin kuin, hälle hyvä tapa. Että niin kuin, esimerkiksi mä tiedän itsestäni, että mä tarvitsen sen 2 päivää, että mä vedän oikeasti niin kuin, kaikkea paskaa, ja se tuntuu hyvälle mulle silloin. Mm. Ja sit mun on helppo niin kuin, lähteä Joo. siitä, niin kuin, että okei, no niin, sit aletaan reverse. Että sit mä niin kuin, oikeasti, että niin kuin, mä syön ihan mitä huvittaa, ja yleensä se on sitten just vähän niin kuin epäterveellisempää safkaa. Ja se on niin kuin semmoinen, mm-hmm. minkä mä Joo. tiedän, että tämä toimii mulle. Mä niin kuin tavallaan saan se mun systeemistä mm-hmm. pois, että nyt niin kuin mä saan herkkuja. Ja sit mun on taas niin kuin helpompi jatkaa Joo. siitä. Tuossahan on niin kuin hyvin mieli mukana tuossa ton tyyppisessä prosessissa, minkä kuvasit. Kyllä. Mutta se on aina se, että heti kun kisat on loppu, niin heti täytyy saada kyllä jotain niin kuin puhdasta. Ensinnäkin vettä ja sitten paljon hiilareita, koska Kyllä. sitä mä oon sanonut myös monelle, että ei kannata ehkä ihan ensimmäisenä Joo. ottaa takahuoneessa niin kuin pizzaa ja Arnoldsia, että silloin voi mennä vähän vatta sekaisin. Se on just näin, kyllä. Et ihan jos miettii sitä niin kuin suoliston toimintaa. Niin. Joo, kyllä se voi tehdä kovaa jälkeä. Vatsa turpoa ja sitten istutaan vessalla useamman tunnin. Kyllä, kyllä. Joo. No tuossa nyt oli vähän just tuota kisoja ja siitä palautumista, mutta et miten niin kuin ylipäätänsä, niin kuin, minkälaisia tekijöitä sä näkisit niin kuin fitnesslajissa, että mikä sitä altistaa sille mahdolliseen syömishäiriökäyttäytymiseen. Tietysti just se, että on se tarkka ruokavalio ja sitten mutta että mitä niin kuin muita tekijöitä itse näkisin, että esimerkiksi niin kuin sosiaalinen media ja just tällainen, että se, että kun se keho on niin esillä ja sitä kuvataan ja sitten niitä kisakuvia laitetaan vaikka pitkin vuotta eteenpäin vielä sinne tavallaan, että se vääristää jo sitten sitäkin, että ei laitakaan välttämättä kehityskauden kuvia, kun ollaan pehmeässä kunnossa, vaan laitetaankin jatkuvasti niitä, kun on otettu hirveästi kuvia silloin lähellä kisoja tai just kisojen jälkeen, ja niitä levitetään. Kyllähän se sosiaalinen media tässäkin asiassa tuo sitä vääristymistä, eli tuodaan itsestään esiin niitä puolia, joita halutaan, ja sitten seuraajat ja katsojat, kun näkee niitä kuvia, niin siellä syntyy just se valheellinen mielikuva, että hetkonen, toi on aina tuommoisessa kunnossa, ja miten mä oon nyt tämmöisessä kunnossa, ja jollain tavalla niin kuin se voi ruokkia juuri sitä, että munkin täytyisi olla jotain muuta kuin olen, ja sosiaalinen media voi altistaa tässä mielessä justiinsa niille utopistisille kuville siitä ideaaliminästä, mihin pyritään, joka on mahdottomuus. Eli se olisi tärkeää olla mediakriittinen ja ymmärtää, kun kulkee sosiaalisessa mediassa ja muuallakin, että se on vaan se tietty hetki, kun näytetään, käytännössä tietty päivä tai ehkä siitä päivästäkin vaan se tietty muutama tunti, kun näytetään siltä, miltä lavalla näytetään. Ja tiedetään, että kuvissa ihmiset näyttää aina tietyllä tavalla erilaisilta kuin livenä. Mä penäisin tässäkin totta kai niin kuin ihmiseltä omaa kypsyyttä, mutta myös valmentajalta sitä vastuuta, että osaisi valmistaa näihinkin asioihin. Ja myös toinen asia, mitä valmennus voi paljonkin edesauttaa, on se, että siellä on semmoinen tietynlainen hyväksyntä ja tietynlainen joustavuus esimerkiksi niitä syömisiä ja ruokia kohtaan. Että se ei ole niin armotonta, että se on just grammalleen se raejuusto, se 20 grammaa, että miksei vaihtoehtoisena voisi syödä esimerkiksi kananmunan valkuaisia tai jotain muuta. Että siellä niin kuin valmentaja toisi jatkuen tietynlaista joustoa, vaikka oltaisikin kisadietillä. Mä ymmärrän erittäin hyvin, että täytyy mennä systeemien mukaan ja täytyy noudattaa tietynlaista kaavaa, että päästään eteenpäin ja kireämmäksi.
mutta että se niin kuin henki siinä ei olisi sitä, että tämä on just näin eikä mitään muuta, koska se mustavalkoisuus vaan lisää sitä riskiä siihen, että on pakonomasta ja jos mä vähänkin lipsun, niin suurin piirtein helvetti on irti ja mistään ei tule mitään ja ne on niitä siemeniä, jotka voi mahdollistaa justiinsa vakavammankin syömishäiriön kehittymistä. Joo, toi on semmoinen, että itse pyrin just sille antaa paljon vaihtoehtoja eri aterioiden ja eri ruoka-aineisiin, että sen ei todellakaan tarvitse, että sä syöt koko ajan kanariisi tuossa, se on aina se, vaan että sieltä löytyisi ja sitten kyselee just sitä, että onko jotain, mitä sä haluaisit syödä, että miten me saataisiin se tänne mukaan. Ja että tulisi sitä joustoa mahdollisimman paljon. Ja sitten ja varsinkin sitten, jos ollaan kehityskaudella, niin ihan oikeasti, että se ei ole tarkoita sitä, että sun pitää koko ajan mennä sen ruokavalion mukaan, vaan että siellä sitä liikkumavaraa saa olla, että se on vain yksi runko, ja sitten parhaimmillaan se voi mennä silmämääräisesti, ja niin kuin näet sitten, kun oppii vähän tietää, niin ja sitten se, että jos sä vedät Ben & Jerry's, niin sitten sä vedät Ben & Jerry's, että niin kuin se on elämää. Just näin. Kyllä, näinhän se on. Ja ton tyyppinen suhtautumistapa, jos tulee valmennukselta erityisesti sitten nuorelle ja vasta-alkaajalle tai kehittyvälle mielelle ja fitnessurheilijalle, niin se on hirveän iso voitto verrattuna, jos se on ehdotonta mustavalkoista ja hyvin jäykkää se suhtautuminen ruokaa ja liikkumiseen. Et kyllä ne merkit sitten, mitä urheilija itse olisi hyvä katsoa, on se esimerkiksi liikunnan suhteen, että mikä on se motiivi siellä taustalla, että onko siellä hirveästi se kalorien kulutus koko ajan mielessä, onko se pakonomasta ja säädelläänkö sillä tunteita, jotenkin poistetaanko sillä ahdistusta, pyritäänkö sillä kontrolloimaan vai onko se miellyttävää, mukavaakin jopa, onko se kivaa tehdä jotain salireeniä tai aerobista reeniä. Ja vastaava juttu, että urheilija olisi hyvä siinä syömisessäkin tarkkailla sitä, että mikä on se suhde ruokaan. Onko se pelkästään niin, että se nähdään polttoaineena ja rakennusaineena ja siitä ei ole mitään muuta hyötyä ja apua, että se niin kuin pelkistetään tollaiseksi. Nämä kaikki on sellaisia varomerkkejä, mistä urheilija itse voi alkaa hahmottaa, että hetkone, että ollaanko tässä liukumassa mahdollisesti sitten johonkin pahempaan syömishäiriöön tai pakkoliikkumiseen. Se on vaan viheliäinen juttu, kun se pakkoliikunta ja syömishäiriö, joka usein kulkee käsi kädessä, niin kun se lähtee jylläämään, niin se on tosi hyvä peittelemään myöskin ja salaamaan sitä ympäristöltä. Ja se on tosi hyvä selittelemään asioita ihan niin kuin mustan valkoiseksi. Tällaisissa asioissa mun mielestä niin kuin myöskin valmennuksella olisi hyvä olla ymmärrystä ja tietoutta, miten tämän tyyppiset ilmiöt lähtee kehittyä, niin olisi valmentajilla silmät auki näiden asioiden suhteen, että he pystyisivät näkemään vähän pidemmälle ja vähän niin kuin urheilijoiden lävitse, että onko tässä kysymyksessä nyt mahdollisesti sen tyyppinen kehityskulku, joka on johtamassa johonkin terveydelle vaaralliseen, jopa hengenvaaralliseen tilaan. Joo, no noissa itse ainakin niin kun kokee, että on tärkeää se, että jo siellä niin kun kartoitustilanteessa lomakkeessa jo tulisi semmoisia kysymyksiä niin kun motivaatiotekijöihin ja sitten tuohon niin kun syömiskäyttäytymiseenkin ylipäätänsä sitä vähän niin kun tämmöistä painohistoriaa ja sitten just nämä, niin kun, että itselläkin on ihan kysytään suoraan, että onko ollut niin kun häiriökäyttäytymistä ja sitten mulla on myös tämmöisiä nyt tietynlaisia johdattelevia kysymyksiä, joka antaa, niin kuin antaa sitä viitettä, että voisiko siellä olla viitteitä niin kuin häiriöityneestä syömiskäyttäytymisestä. Ja sitten tietysti se, että kun itse haastattelee, niin sitten lähtee vähän, pystyy ottaa vähän tarkentavimpia kysymyksiä just siihen liikuntaan ja syömiseen. Mutta nekin voi olla haastavia semmoisille kyllä valmentajille, jos ei ole niin kuin mitään kosketuspintaa. Että jos on vaikka tosi sellainen niin kuin hyvin normaali neutraali suhde ruokaa ja liikkumiseen, niin että osaako sieltä poimia sitten niitä asioita. Niin. Se on ihan totta, kyllä, just näin. Sen takia mun mielestä on hyvä, että valmentajan koulutuksessa kiinnitetään huomioon näihin seikkoihin, että valmentajille syntyy ehkä enemmän ymmärrystä ja tietoisuutta tämän tyyppisistäkin asioista, koska ne on todella suuria ja isoja asioita ihmisten hyvinvoinnin ja jopa hengenkin kannalta. Joo, se on kyllä ollut onni, että tuolla oli, taisi olla jo varmaan ihan ykköstason koulutuksissakin sitä muistaakseni käytiin läpi vähän just sitä itsekin annoin sit paljon niin kuin kokemuspintaa muille, että mihin pystyisi sitten tarttuun. Joo.
että se on tosi tärkeää, että sitä käydään, koska kyllähän se vaan niin on, että paljon semmoista syömishäiriökäyttäytymistä liittyy fitnesslajeihin, niin kyllä siellä niin kuin valmentajilla täytyy sitä niin kuin tietoa siitä sitten ollakin, että se on just näin kyllä, ja se on se ykkösasia mun mielestä, mikä täytyy saada kuntoon, valmennukselle ymmärrys tästä, koska urheilija itse ei välttämättä, jos hän alkaa kehittää tämän tyyppisiä oireita, todellakaan niistä puhuttua esiin tai edes kunnolla tiedosta, että se voidaan nähdä niin kuin pakkoliikunta, voidaan nähdä vaan hyvänä asiana, ja ortoreksian takana olevat syömishäiriöpiirteet voidaan selittää itselleen vaan niin kuin hyviksi jutuiksi, vaikka siellä todellisuudessa muhii pahimmassa tapauksessa iso ja ongelmallinen terveysuhka ja pommi taustalla. Joo, ja sitähän tosiaan niin kuin helposti voi ajatella, jos joku niin kuin nuorikin tulee valmennukseen ja se ajattelee, että vaikka oltaisiin niin kuin nyt rakentamassa lihasta, oltaisiin kehityskaudella, niin pitäisi mennä niin kuin tosi pilkulleen sen ruokavalion suhteen. Ja sitten jos vielä valmentajakin on semmoinen tosi, että nyt mennään ja nyt niin kuin näin tehdään ja tässä pysytään, niin joo. Ei se niin kuin ei se niin kuin ainakaan ruoki semmoista tervettä suhtautumista. Ei kyllä. Että yleensä siinä, kun halutaan kehittyä eteenpäin, se tarkoittaa, että en ole tyytyväinen itseeni siinä pisteessä, missä ollaan. Ja lähtökohtaisesti on ihan ok. On se laji mikä tahansa, kun halutaan mennä eteenpäin. Mutta jos siellä on esimerkiksi itse tunnossa ja varsinkin itse myötätunnossa ongelmia. Et niin kuin se arvostuksen, oma arvostus kehollisuudesta ja persoonasta ja ylipäätänsä omasta minuudesta on vajavainen. Niin se on tosi iso riski sit lähteä tämän tyyppiseen urheiluun, jossa sit aletaan pelaa sen painon kanssa ja ulkonäön kanssa, koska siellä sitten pyritään kompensoimaan sitä niin kuin itsetunnon vajetta justiinsa ankaralla tavalla tavoittelemalla jotain, joka toisi itsetuntoisuutta, mutta joka ei ole oikeasti koskaan tavoitettavissa. Mm. Tavoitellaan sitä mahdotonta ja siinä eletään kroonisessa itsetuntovajeessa yrittäen keinoa, joka on todella huono, koska sille ei päästä siihen. Ja sehän ajaa siihen syömishäiriöön vielä vahvemmin. Mä haluan olla vielä laihempi tai mä haluan olla vielä kireempi ja mä liikun vielä enemmän. Ja koskaan ei olla tyytyväisiä. Ja loppuviime, jos ajattelee sitä hoidollista puolta, niin syvemmällä tasolla kysymys on aina siitä, että ihminen oppisi hyväksyyn sen, mitä on sellaisena kuin on. Ja nyt en tarkoita sen tyyppistä kehopositiivisuutta, että käytetään nyt päinvastoin sitten hyväksi jotenkin tekosyynä vaikkapa liikalihavuutta. Että olen tyytyväinen itseeni, enkä olen kehopositiivinen ihminen ja En liiku siksi, koska olen tyytyväinen näin. Se voi olla täysin tekosyy sille, ettei jaksa tai ei kiinnosta tai ei välitä itsestään. Mutta siinä niin kuin urheilijalle syntyisi oikeasti arvostus, että mä kelpaan semmoisena kuin mä oon. Ja valmentajan on tärkeä viestiä tätä asiaa myöskin mun mielestä koko ajan urheilijalle. Sitä, että se on arvostettu, se on kelpaava. Se on riittävä sellaisenaan. Mutta sitten erotellaan se, että kun halutaan kehittyä urheilijana, niin meidän täytyy saada jotain esimerkiksi fitnesspuolella lihaksistoa toisen näköiseksi tai sitten kireyttä toisen näköiseksi. Mutta tehdään selkeä ero, että siitä huolimatta onnistut sä tai et siinä tavoitteessa, hei sä oot ihan hyvä tyyppi. Ettei se sitoutuisi voimakkaasti se hyväksyntä ja arvostus ainoastaan siihen, että miten sä etenet siinä urheilu-urallasi. Kyllä, kyllä. Joo, ja tossakin voisi ehkä auttaa semmoinen vähän niin kuin ajateltuna semmoinen, että olisi tietyllä tavalla kaksi kehonkuvaa, että sulla olisi se normaali kehityskauden kehonkuva, ja sitten on niin kuin se kisalavan kehonkuva. Voisiko sillain ajatella, että tavallaan että se on vaan se hetkellinen kehonkuva, mitä tavoitellaan siinä kisaprepissä, ja sitten taas palataan siihen normaali kehonkuvaan. Kyllä, joo, tämä on ihan hyvä, jos sen pystyy jollain tavalla itselleen hahmottamaan tuollaisia käsitteitä käyttäen, niin silloin se on varsin mainio tapa esittää se, että se mikä on normaalia tervettä ei ole se, mikä on kilpailun hetkellä se kropan tila ja miltä se kroppa näyttää. Et ne täytyy erotella. Lajikriteeristö nyt fitnessurheilussa on sellainen, että se vaatii sen hetkellisen vääntäytymisen jopa epäterveen puolelle, mutta se on vaan hetkellistä. Kyllä. Joo, ja sitten tietysti tuossa
tässä lajissa haasteena on myös se, että kun ei ole se kilpasuorite, kun sä teet ja se on vertailu, me vertaillaan toisiimme, ketä siellä on, eikä ole sellaista, että okei, nyt sulle tuli tässä juoksussa toi aika, ja sä tietäisit tavallaan jo silleen, että miten sä suhteutat sen, niin kun jos sä harjoituskaudella, tiedätkö, sä pystyt niin kun vähän lukemaan, että missä mennään tarkemmin, kun taas tässä arvostelulaissa se riippuu niin paljon siitä, ketkä sun vierelle sinne tulee, miten sä näytät niin verrattuna. Ja sitten varsinkin, jos sulla on vaan niinku siellä, sä katot sitä somea ja sä näet niitä muita ja niiden just hyvät kuvakulmat ja lihaspumpit siellä. Ja tiedätkö, sitten se riittämättömyyden tunne voi tulla tosi helposti. Ja sitten se, kun on vaikea sanoa, että onks mä nyt siellä, missä mun pitäisi olla. Kyllä, koska siinä ei ole absoluuttista mittaa, mihin verrata samalla lailla kuin jossain, jossa mitataan aikaa tai senttejä. Tässä on kauhean tärkeä asia, että urheilija oppisi kuitenkin jollain tavoin niin kuin vertaamaan siihen itseen, mitä minä olen ollut ennen ja mitä minä olen nytten. Et suhteuttaisi aina itseen, koska omiin tekemisiin voi vaikuttaa ja toisten tekemisiin ei. Ja mä oon tavannut kyllä fitnessurheilijoita, jotka kamppailevat näiden asioiden kanssa, mistä mekin tänään puhutaan, mutta he näkevät myös sen näkökulman, että se on helpottavaakin, kun tietää, että jos itse on tehnyt sen parhaansa, minkä on pystynyt, on esimerkiksi paremmassa kunnossa ja tuo parhaan itsensä nyt lavalle, niin se ei ole enää niin kuin omissa käsissä, vaan se on sitten tuomareiden käsissä tehdä niin kuin valinta, että missä tässä mennään. Et kuitenkin siellä löytyy aika paljon niin kuin kykyä nähdä se oma kehitys ja ymmärtää myös se, että se mitä se kaveri siinä vieressä lineupissa on tehnyt, on täysin riippumatonta itsestä. Se kuuluu myöskin sitten just siihen itsetuntovajeeseen ja itse myötätuntovajeeseen, että ei pystytä hyväksymään sitä, että joku voi olla mua parempi lajikriteeristön mukaan. Ei pystytä kestämään pettymyksiä ja se on iso asia, mikä olisi urheilijan aina lajista riippumatta omaksuttava, että niin kuin sanotaan, kuka leikkiin ryhtyy, sen leikin kestäköön. Et siihen kuuluu pettymyksiä, siihen kuuluu epäonnistumisia, sinne kuuluu itkuja ja sinne kuuluu harmituksia. Ja se ei tarkoita samaa kuin, että minä olen huono tai minulla on mennyt kaikki ihan pieleen. Se on yksi osa sitä koko juttua. Niin kuin myöskin sitten onnistumiset ja riemut ja tyytyväisyydet ja onnellisuudet. Kun lähtee tuohon, että se mieli olisi riittävän vahva, kestää sen koko paketin, että ei se vaan halua niin kuin rusinoita pullasta, että mä haluan vaan voittoja ja pokaaleita ja onnistuneita suorituksia, mikään muu mulle ei käy. Se on epärealistista, ei näin voi mennä, koska niin ei koskaan kellekään tapahdu. Joo, ei kaikki voi olla siellä kultamitalilla, että se on vaan yksi, joka sinne pääsee. Ja just toi, että jos on kisannut enemmän, niin just se, että on se sitten vaikka esiintymisessä parantunut, on se sitten, että on päässyt kirempään kuntoon, on tullut lihasta lisää, on saanut symmetria lisää tai jotain heikkoutta parannettua, niin just semmoiset olisi siellä tärkeää, koska se on ainut, millä sä pystyt niinku vertaa ja menee, niin on se, että sä vertaat omaan itseesi edelliseen, mitä oot ollut. Mutta tietysti sitten taas ne, jotka menee ekaa kertaa, niin niillä ei ole sitä verrokkikohtaa, ja siinä on paljon semmoisia kysymysmerkkejä siellä sitten, että mitenköhän mä nyt, minkälainen mä nyt sitten oon niihin muihin verrattuna ja näin, mutta et ehkä, tai itse kannustan just näitä ensikertalaisia siihen, että nyt se on se eka, ja niinku, että nyt niinku, totta kai lähdetään hakemaan parasta omaa itseään, mutta että se ei voi vielä sanoa, että niinku, miten siellä sijoitutaan tai mitään, että nyt vaan niinku, haetaan sitä kisakokemusta ja niinku tästä se starttaa se matka, koska kyllä mä niinku haluan tiimiin semmoisia, jotka haluaa sitten niinku jatkaa. Et totta kai voi elämässä tulla jotain ja se jää yhteen kertaan, mutta tarkoitus olisi sellainen pitkän tähtäimen niinku kisaaminen ja sitä kautta varmasti se suhtautuminenkin on terveempää, kun ajatellaan sinne pitkäjänteistä hommaa, että se on vaan niinku yksi etappi siinä se eka kisa. Kyllä.
Kyllä, tuossa tulee hyvää niin kuin valmennuksellista puolta näin niin kuin psykologin korvaan, että siinä on jatkuvasti se hyväksyvyys ja asetetaan joku tietty baseline tai joku lähtötaso, lähtökohta, nähdään se kilpailuissa ja sitten lähdetään kehittämään itseä nimenomaan. Ja nämä kaikki elementit, mitä luettelit tuossa, on sellaisia, jotka suojaa siltä ehdottomuudelta ja mustavalkoiselta pakolta, vääntäytyy johonkin tiettyyn muottiin ja tehdä asioita juuri tietyllä tavalla, koska ne on niitä altistavia tekijöitä, niin kuin tuossa aiemmin käytiin läpi, jotka voi johtaa muun muassa sitten ongelmalliseen syömiskäyttäytymiseen ja peräti syömishäiriöihin. Joo. All right. Kuinka paljon me ollaan rönsyilty tässä? Kyllä me aiheessa ollaan... Ei osaa sanoa. Aiheessa on ihan pysytty, mutta mä katsoin vähän, että mitä mulla on tällaisia kysymyksiä tai noita kohtia, teemoja tuohon pistetty. Mutta osaisitko sä summata vielä tähän, niin kuin jos puhutaan fitnesslajeista, niin mitkä niin kuin tässä lajissa on semmoisia altistavia tekijöitä, niin kuin semmoisena rimpsuna niin hyvin, miten sulla nyt mieleen tulee semmoisia ajatuksia niin kuin vähän summattuna. Altistavia niin. tekijöitä nimenomaan näille syömishaasteille ja ehkä jopa kyllä. häiriöille. No kyllä se on se, että tuijotetaan niin vahvasti sitä kehonkuvaa, sitä peilikuvaa, mitataan painoa, tehdään mittauksia muutenkin ympäri, mitataan reisiä ja mitataan pyllyn ympärystä ja vyötäröä ja niin poispäin, koska siinä tuijotetaan niin paljon tiettyjä lukuja, paino tietenkin yhtenä asiana, ja katsotaan koko ajan sitä peilikuvaa ja sitä halutaan kehittää, niin se on se suurin asia, mikä voi aiheuttaa mielellekin sen, että siellä syntyy niitä illuusioita, niitä vääristyneitä utopioita, joita kohti mennään, ja sitten hämärtyy se todellisuus, että mitä tässä oikein tapahtuu ja miltä mä näytän. Ja vielä kun sitten tulee tämä vertailu somessa, saleilla ja muualla, että sä alatkin vertailemaan itseäsi saman piirin ihmisten kanssa, ja varsinkin katsot niitä, jotka on pärjännyt ja menestynyt ja ihannoit niitä, niin siinä on semmoinen soppa, että se niin kuin kokonaiskuva ja todellisuus voi alkaa vääristyä todella, todella niin kuin isosti. Et kun katsoo keskimääräistä fitness-harrastajaa, vaikka ei ole vielä esimerkiksi kisailukka, niin aivan varmasti se on niin kuin tosi hyväkuntoinen ja sen mitat on varmasti todella niin kuin hyvät, kun katsoo keskimääräisesti, jos ottaa samanikäisiä vaikka joku normaali jakauman verran, niin nämä on ne suurimmat uhkakuvat mun mielestä. Ja sitten vielä, jos sinne sattuu joukkoa ihmisiä, joiden itsetunto ja itsearvostus ja hyväksyntä perustuu vahvasti suorituksiin ja siellä on muutenkin vajetta, niin tuossa on ne isoimmat semmoiset keitosainekset, jotka voi johtaa sit siihen, että pamahtaakin nämä syömishäiriökuvit isoiksi. Kyllä. Niin ja sitten varmaan just toikin, että kun tämä fitness koetaan niin semmoisena kärsimyslajina tai näin, että sitten niin kuin mitä enemmän kärsii, niin sen parempi on. Että semmoinen ehkä semmoisen mentaliteetin niin kuin korostaminen, niin voi siinä sitten aiheuttaa myös ongelmia. Kyllä, toi on tosi hyvä pointti, että toi liittyy muutenkin tuohon urheilun maailmaan, mutta että kyllä vahvasti, tosi vahvasti fitness-maailmaa, että se, joka kärsii eniten, se sen kultaisimman kruunun saa, ja näinhän se ei mene, ei tämä ole mikään kärsimyskilpailu, vaan tämä on oikeasti kilpailua siitä, että kuka osaa valmentajansa kanssa suunnitella ja varsinkin sitten toteuttaa itselleen kaikkein parhaalla mahdollisimmalla tavalla sen, että saavuttaa ne halutut lajikriteerit. Siitä on kysymys, ei kärsimyksestä. Toki siinä seurannaisena, niin kuin kaikessa työssä, kun me tehdään kovasti ja todella määrätietoisesti, niin seuraa varmastikin kärsimystä ja ilman muuta siinä on kipua, siinä on tuskaa, siinä on hikeä, siinä on kyyneleitä ja siinä on varmasti nälkää, mutta ne kuuluu tähän lajiin, mutta niin kuin sä sanoit hyvin, että sit niin kuin kilpailukauden jälkeen niin tilanne on toinen ja sitten terve mieli antaa luvan palautua, antaa tulla niin sanottuihin normaaleihin mittoihin eikä koe siitä minkäänlaista niin kuin alemmuuden tuntoa, huonommuuden tuntoa ja ymmärtää, että se on ihan normaalia. Mm.
Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten varmaan, onko niin, että varmaan tuolla kehonrakennuspuolella enemmän voi olla myös semmoistakin sitten, me ei niin paljon sitä puhuttu, mutta että tämmöistä niin kuin sitä vanhanaikaista sikapulkkiajatusta vietynä tavallaan, niin kuin, tai sen taakse peiteltyä ahmimista ja tämmöistä, että kehityskausi niin kuin, no niin sanotusti pullahdetaan vähän liiankin paljon, mutta että siellä taustalla onkin sitten vähän häiriökäyttäytymistä ja mennään sen varjolla, että nyt niin kuin hulkataan. Kyllä, kyllä, juuri näin. Se on sitten yksi muoto tästä samasta ilmiöstä, että oikeasti meidän päätökset, kaikki päätökset lähtee hyvin, hyvin vahvasti tunteista. Se, miten me sitten argumentoidaan meidän päätöksiä, se tapahtuu niin sanotusti järjellä. Ja joskus se järki alkaa selittelemään meidän tunnepitoisia päätöksiä ihan päin honkia. Ja kysymys on juuri tästä, että on se miten päin tahansa, että pidetään joku tiukka kisatkunto eikä uskalleta luopua, me selitetään se itsellemme jotenkin järkevästi. Tai sitten me voidaan niin kuin nauttia hedonistisesti elämästä ja syödä ja juoda mitä vaan ja selitetään, että tämä on hyvää bulkkausta, että näin mä kehitän itseäni. Tämä on ihan tyypillistä myös siellä sit toisessa suunnassa, kun niin kuin annetaan tapahtua semmoinen isompi turhakin lösähdys. Joo. No nyt lähti ajatus karkaan hienosti tässä kesken kaiken, mutta niin, no noissakin varmasti just se, että jos on valmennuksen piirissä, että niin kuin osaisi löytää tavaa, että kun sitten varmasti se henkilö voi, niin kuin sanoikin, että selittää ja sitten järkeistää niitä asioita, mitä siellä tunneperäisesti on tullut, niin että siinä onkin haaste sitten niin kuin myös valmentajalle se, että löytää se sieltä, että kyllähän se saattaa se valmennettava niin kuin selittää ne niin kuin sillä, että ne kuulostaa ihan järkevältä ne asiat. Kyllä, näin on. Se vaatii valmentajalta ymmärrystä ja sitten jos näkee tämmöistä paljon ja siellä on niitä vaaranmerkkejä, niin silloin mun mielestä ehdottomasti täytyisi käydä tsekkauttaa tilanne on terveydenhuollon parissa ja katsoa, että onko tässä oikeasti nyt kehittymässä jotain tai jo kehittynyt jonkunlaista syömisproblematiikkaa, koska se on ihan selvä asia tutkitusti, että mitä varhaisemmassa vaiheessa sitten päästään kiinni näihin, niin sen helpommin ja nopeammin ne on hoidettavissa, että mitä pidemmälle ne menee ja mitä vaikeammiksi ne tulee, mitä enemmän pystytään selittelemään ja ongelma on piilossa, niin sen vaikeampi ne on hoitaa millään keinoin. Sen suurempaa ja pidempi aikaista kärsimystä se tuottaa yksilölle aina. No mites jos sitten valmentaja tai sitten tämä kisaaja itse miettii, että onkohan tämä nyt ihan normaalia, niin mistä kannattaisi lähteä liikkeelle? Kyllä mä suosittelen, että nimenomaan jos on niin kuin urheilija ja miettii tätä urheiluravintoliikunta palautumiskuviota, että siellä joku heittää, että joku mättää nyt pidemmän aikaa ja tuntuu, että tässä tarvitsisi niin kuin tsekkauttaa. Mä suosittelen, että menisi urheilulääkärille. Heillä on ymmärrys ylikuntotiloista, ylirasitustiloista. Heillä on ymmärrys sitten tarvittaessa myöskin näistä syömisasioista, ravintoasioista, palautumislepoasioista ja osaa ottaa huomioon sitten jatko-ohjauksen, että tarvitaanko esimerkiksi psykologista tukea tai terapeuttista tukea ja miettiä sitten sen linjaa eteenpäin vientiä. Mutta urheilulääkärit on yleensä parhaita, jotka pystyy kokonaisvaltaisesti katsoa tuollaista tilannetta lähtökohtaisesti. Joo. Joo. Ja tosiaan tuossa on vähän sivuttu, mutta että se on hyvä kuulijoidenkin ymmärtää, että se pakkoliikunta on usein myös monissa tämmöisissä syömishäiriökäyttäytymisissä mukana. Että vaikka nyt ollaan enemmän nyt keskitytty siihen syömistematiikkaan puoleen, mutta että siellä on se, niin kuin vähän jo itse mainitsikin, niin se pakkoliikunta myös usein liittyy. Kyllä, kyllä. Et kyllä siinä pakkoliikunta liittyy aika paljon sitten myöskin tunteensäätelyproblematiikkaa. Et jos ihminen tunnistaa sen, että liikkuu vähän samalla tavalla kuin esimerkiksi ruoalla pyrkii säätelemään tunteita. Jos on iloinen, niin voimistaa tunnetta, että syö oikein hyvin, tai jos on surullinen, niin
ahmii sitten kaikkea hyvää, että on vähemmän surullinen ja tulee hetkeksi mieli hyvää, niin samaa voi liikunnalla tehdä. Että jos on esimerkiksi nyt ollut huono päivä, niin rankaseeko itseänsä liikunnalla. Että minä menen ja liikun oikein kovasti. Tai sitten, jos on nyt syönyt jostain syystä pikkusen ohi sen, mitä nyt kuuluu syödä, niin kompensoiko sitä jolla ylimääräisillä liikunnoilla, ja onko se niin kuin tapa, niin sieltä löytää taas, kun pohtii omia liikkumisen motiiveita, mitä se palvelee. Ja jos siellä on paljon tämmöistä, niin kuin, että pyrkii säätelee epämiellyttäviä tunteita liikunnan avulla, niin se on usein merkki, että siellä voi olla sitä pakkoliikkumista sitten mukana. Joo, eli tavallaan just tossakin, että kun yrittää vetää sitä rajaa sitten, että mikä on normaalia liikkumista, mikä on normaalia syömistä, niin hakeutus niiden motiivien pariin ja just siihen, niin kuin, mitä muuta siihen voisi niin kuin vielä sanoa, että miten sen erottaa? No kyllä semmoinen niin kuin vanha sanonta treenaamisesta, että jos pääkainalossa koko ajan treenaa, niin silloin todennäköisesti siellä on niin kuin pakkoliikuntaa, että ei pysty olemaan treenaamatta. Että esimerkiksi puoli kipeänä tai niin kuin se ajaa aina kaikkien sosiaalisten tapahtumien ja menojen edelle. Että se liikunta on aina ihan ylivoimainen ykkönen ja siinäkin ollaan ehdottomia. Että siitä ei sitten tingitä, ei ollenkaan. Muuten tulee kauheita oloja, morkkiksi ja tämmöisiä. Niin ne on hyviä tuntomerkkejä, että kysymyksessä on sitten pakkoliikkuminen. Kyllä. Kuitenkin kunto kasvaa levossa ja täytyy ladata akkuja enemmän kuin sieltä ottaa, että tapahtuu kehitystä, jotta aerobinen kunto, lihaskunto, mikä tahansa kunto kehittyy, niin se täytyy olla se levon, ravinnon, liikunnan välinen tasapaino kondiksessa. Ja varsinkin ajattelee fitnesslaji, jos haluaa lihasta, niin se kasvaa levossa. Näin on, kyllä. Kyllä, just näin. Ja sama sitten taas ruokapuolelle, että just se, että häiritseekö se niin kuin sosiaalisia tilanteita ja varsinkin sitten, kun ollaan kehityskaudella, jolloin se pitäisi olla niin kuin semmoista rennompaa se tekemisen ja että se, että kuinka paljon sitä ajattelee sitä ruokaa, mutta tossakin on just se haaste sitten taas niin kuin vaikka kisaprepille, että kyllähän sulla on nälkä ja kyllähän sä mietit ruokaa ja kyllähän se on. Kyllä. Mun mielestä jollain tavalla jokaisella hetkellisesti tavallaan tietyllä tavalla se on häiriöitynyt se suhtautuminen, koska se on kuitenkin äärimmäinen, viritetään siinä sitä kroppaa ja siis siinähän mennään niin vasten biologiaa, että se vaan pakotetaan siihen, että se on, mutta just se, että sit saataisiin sitä muusta ajasta, kehityskaudesta ja näin, niin sit saataisiin sinne sitä rentoutta. Tämä on tosi haastava laji, kyllä. On, kyllä. On. Et tilanne on yleensä todennäköisesti hyvä niin kuin kehityskaudella, mikäli syö ihan riittävästi ja ajattelee, että ruoasta saa virtaa ja jaksaa liikkua. Et se on niin kuin, jotenkin niin kuin mukavalla tavalla siinä koko ajan läsnä. Pystyy nauttimaan ruoasta ja ruokaa on muutakin kuin pelkkää raaka-ainetta, polttoainetta, rakennusainetta. Ja yksi semmoinen merkki kanssa, mitä on hyvä miettiä, että lähteekö kuluttaa kaloreita heti, jos on syönyt, että milloin liikkuu suhteessa energian saantiin, että onko siinä jo jonkunlainen kaava, koska sekin voi paljastaa sitten, että onko se liikunnan suhde syömiseen terveellä pohjalla. Että aika monesti sitten ihmiset, jolla se lähtee lapasesta, niin harrastaa niin sanottua salaliikuntaa esimerkiksi kouluissa ja juhlissa, että tepastelee ja seisoo ja niin poispäin. Ja kun muilta silmä välttää, niin vedetään punneruksia tai burpeeta tai vatsalihaksia ja niin poispäin. Ne on jo vähän pidemmälle vietyä merkkejä siitä, että se liikunta voi olla pakonomasta. Että olisi sellaista joustavuutta, voisi muuttaa tapoja liikkua. Se ei tuntuisi pahalta, vaihdella ajankohtia, vaihdella liikuntamuotoja, treenejä vaihdella ja niin poispäin. Ne on aina ihan terveitä ja ok-merkkejä. Joo, ehdottomasti. Ajatus katkes, voi piru. Kylläpäs mulla nyt katkeilee. Joo, niin siis tuosta piti tarttua siihen, kun sä sanoit, minkä sä sanoit siitä syömisestä. Yritän kelata taaksepäin mun ajatuksia. Jonkun jutun sä sanoit, että tohon pitää nyt ehdottomasti vielä tarttua.
sanottua. Mikähän sä nyt sitten sieltä sanoit? Taisin sanoa ainakin sitä, että mikäli syö riittävästi, tilanne on todennäköisesti se oli se polttoaineasia. Joo, se särähti korvaan, niin. Koska toivon mukaan ainakin nykyvalmentajat ei enää niinku valmenna sillä tavalla, että se on niinku, että ravinto on vain polttoainetta. Koska sehän on niin paljon muuta, se on yksi niinku isoimmista nautinnoista ja ei se saa niinku mun mielestä olla, kyllä. Tai siis jos istuttaa semmoisen ajatuksen, että nyt se on vain polttoainetta sulle, niin ei se kauhean hyväksi vie sitä. Mä en usko, että kukaan oikeasti voisi ajatella, että se ravinto olisi vain polttoainetta, että ei niinku nauti siitä ja eri mausta ja herkuistakin ja siis niinku, se on niin iso osa ihmisyyttä se, että me nautitaan sitä ruuasta. Se on totta. Se on kyllä totta, että kyky nauttia ruuasta, että ei vaan näe, että jaha, hiilarit auttaa mua jaksaan ja proteiini kehittää mun lihasta. Että se ei olisi pelkästään, vaan siihen sisältyisi paljon muuta. Ruokailu on sosiaalinen tapahtuma usein ja siinä koetaan yhteisöllisyyttä, ruoan maut ja vivahteet on nautinnollisia. Ne olisi hyvä säilyttää mielessä koko ajan. Et vaikka niin kuin sanoit, että sitten kilpailukaudella, kun lähestytään kisoja, niin se ruoka pyörii mielessä ja se otetaan melkein minuutilleen ja se on just sitä, mitä kuuluu olla, niin hetkellisesti se voi hypätä tuohon, mutta ettei se kyllä, jäisi päälle. Joo, ja totta kai on hyvä niin kuin ymmärtää, että mitkä nyt on proteiineja ja mikä hiilareita ja mikä niin kuin se merkitys on, että niin kuin kisaajakin tai niin kuin hoksaa sen, että miksi syödään mitäkin ja mikä se tarkoitus on niin kuin ihan sillä lailla fysiologisesti, mutta että se että se olisi kuitenkin maukasta se ruoka ja näin, niin mun mielestä myös kisadietillä olisi ihan hyvä nauttia sitä ruoasta, että kyllä. Et, niin kuin sitä kuitenkin saada siihen sitä ajatusta. Joo, aika hyvin ollaan tässä höpötelty pikkasen päältä tunteroine ja aika lailla noihin kaikkiin mun kohtiin on tullut silleen riputeltuna noita vastauksiakin tosi hyvin ja niin kun ihan mahtava on niin kun jutella ihmisen kanssa, jolla on hyvin paljon niin kun, just ammatillista niin kun osaamista ja aina tulee hyvin termit ja sanotukset sieltä, osaat sanoa, mitä mäkin täällä yritän tarkoittaa, ja niin kuin sanotat sen hyvin sitten kuulijoille. No, mun mielestä keskustelu on ollut oikein antoisaa ja hyvää, ja sun sanotus on ihan osuvaa, ja tykkään sun tyylistä asennoitua näihin teemoihin, ja rohkea ote näihin, koska tämän tyyppiset asiat, mistä tänäänkin tässä on puhuttu, niin ne on haastavia, koska nämä koetaan usein heikkouksiksi ja nämä koetaan pahimmillaan hyvin häpeällisiksi ja näitä halutaan niin kuin dumpata taustalle. Kysymys ei ole heikkoudesta, jota pitäisi hävetä. Kysymys on usein haasteista, joita ei ole vielä mieli ja oma minuus valmis kohtaamaan riittävällä tavalla. Ja siksi täytyy olla aina varovainen mun mielestä, että minkä tyyppisiä ihmisiä lähtee valmentamaan fitnesslajeissa ja mitkä ne mielen rakenteet on. Ja niin kuin säkin kartoitat ihmisiä ja pyrit katsoa, että millaisia he on persoonalta, niin se on tosi tärkeää. Ja se, että siihen valmennuksen myötä tulee se aito hyväksyvyys, kiinnostus, arvostus sitä urheilijaa kohtaan, ei pelkästään suoritteiden kautta, vaan ihan semmoisena tyyppinä kuin se on, niin ne on niitä elementtejä, joilla pystytään välttämään just tämmöisiä ikäviä kierteitä, jotka voi johtaa siihen alemmuuden kokemukseen ja ruokkia tuommoisia syömishäiriötyyppisiä oireita ja itse sairauksien kehittymistä. Joo, ja kyllä siinäkin tarvitaan rohkeutta myös sitten, ja kannustankin siihen, että myös jos niin kuin muillekin valmentajille, että sitten jossain vaiheessa voi olla järkevä myös sanoa valmennettavalle, että ehkä se laji ei ole se paras mahdollinen ehkä sillä hetkellä. Ja myös niin kuin fitnesslajin parissa niin kuin olevien, että tunnistaa se, että välttämättä se laji ei ole kaikille hyväksi, että sit niinku tavallaan, että jos siinä on se niin paljon problematiikkaa sitten sen syömisen tai liikunnan kanssa, niin että ehkä se on parempi ottaa joku semmoinen rennompi laji, niin sanotusti.
Näin on, kyllä. Kyllähän se menee just näin, että se vaatii valmentajaltakin uskallusta ja rohkeutta, kuten sanoit. Mm. Taikka sitten jossain jonkun kohdalla se, että katsotaan myöhemmin, mutta että ehkä nyt niin kuin hoidetaan nämä asiat ensiksi niin kuin hyvälle taholle ja sitten miettiä uudemman kerran kisaamista esimerkiksi, että sitten taas jos se on liian kriittinen se tilanne, niin en kyllä lähtisi viemään sinne kisapreppiin ketään, että just, ei varmasti, että sitä en niin kuin ammatillisesta näkökulmasta suosittelisi ollenkaan, että jos nähdään, että ihminen oikeasti on näiden asioiden kanssa aika isoissa vaikeuksissa ja siellä on selkeätä pakkoliikkumista ja syömishäiriö käyttäytymistä, niin ehdoton ei kisaprepillä. Ja just noissa niin kuin ne avainjutut sitten ylipäätänsä sen terveen ruokasuhteenkin rakentamiseksi, niin just se, että on ne pitkän ajan tähtäimen tavoitteet luotuna ja keskitytään siihen treenikehitykseen. Sekin on paljon just se, että kehityskaudella että ei tuijotettaisi sitä vaakaa ja mittoja liikaa, vaan just tämä, että menee enemmän se niin kuin treenikehitys edellä siinä, että olisi semmoinen niin kuin rennompi suhtautuminen siihen omaan kehoon silloin. Ja tietysti se rento syöminen, että siellä on sitä liikkumavaraa, että se ei ole niin kuin silloin pilkun tarkkaa se syöminen. Että sitten voi olla vappuherkkua ja semmoista, että vähän niin kuin se rentous sinne. Ja sitten myös toikin on sitten kans ehkä semmoinen hyvä pointti se, että siellä kehityskaudella olisi järkevä rasvaprosentti varsinkin niin kuin naisilla, että se ei olisi sitten niin kuin liian yleensäkään niin päin, että liian kireessä kunnossa ei vietä sitä kehityskautta. Totta kai osalla on sitten myös siihenkin suuntaan, että on myös haasteita pitää semmoinen järkevä siisti kunto, niinpä. Mutta että jokaiselle pitää löytyä se oma, että tavallaan että sit se olisi se hyvinvointi edelläsi, että esimerkiksi mulla voi olla aika kireä kehityskauden kunto, mutta sitten toisella voi olla, että se tarvitsee paljon pehmeämmän, jotta se elää ja voi niin kuin hyvin. Toi on just sitä yksilöllistä huomioimista ja yksilön niin kuin näkemistä, että ei mennä vaan tiettyjen periaatteiden ja kaavojen kautta. Että yksilökeskeistä ja ihmisläheistä kyllä, valmennusta. Kyllä. Joo, onko sulla vielä jotain loppusanoja, mitä sä haluat meidän kuulijoille sanoa aiheeseen liittyen? Onko jotain mielessä vielä? No, tässä tuli kyllä aika kattavasti hyvin osasit kysellä ja tuoda omia näkemyksiä esiin. Ehkä vielä viimeiseksi se, että olkaa tyytyväisiä, arvostakaa itseänne sellaisena kuin olette, mutta muistakaa samalla, että te voitte kehittää ja kehittyä eteenpäin. Niiden ei tarvitse sulkea toisiaan pois. Ja jos tapahtuu, niin kuin meille ihmisille tapahtuu, erilaisia retkahduksia ja mokia elämässä, niin se ei ole sama, kun kaikki on loppu ja tästä ei ole paluuta. Älkää alkako kompensoimaan, varsinkaan nyt kun on ruuasta puhe, niin alisyömisillä, älkääkä myöskään liikkumisilla, yliliikkumisella. Jatkakaa siitä, mistä teidän kuuluisikin jatkaa. Se on todella iso tärkeä asia, se armollisuus ja se, että kaikki repsahtaa jossain kohtaa, jossain asiassa, että se on niin kuin luonnollista. Kyllä, ja armollisuus ei ole sama asia kuin periksanto tai joku heikkous. Se on pikemminkin järkevää ja viisasta, koska ne urheilijat, jotka tuntee itsensä, on myötätuntoisia itsensä kohtaan, niin ne on niitä, jotka yleensä pystyy ja jaksaa viedä itsensä kohti niitä limittejä, joihin on mahdollista päästä. Tosi hienoa, aivan huikeeta. Ihan superia, että annoit aikaasi mulle. Niin tosi hyvä settiä. Arvostan kyllä tosi paljon. No hyvä juttu. Hyvä, kun kelpas taas. Ja ei mulla tähän varmaan mitään lisättävää enää. No sitten ei muuta kuin oikein mukavaa tiistai-iltaa sulle. Ja toivotaan, että joskus nähdään silleen kasvotustenkin taas. No eiköhän poikkeusaika jossain välissä lopu ja törmäillään. Ei muuta kuin kiitokset sulle ja terveisiä kaikille kuulijoille. Moi moi! Hyvä. No niin, moi.